saajat, siis SRL:n hallitus valitsee. Ja tänä vuonna Ritun pytty, joka jaetaan lupaavalle juniorikuljettajalle. Tänä vuonna sen saa Morivaki 250 luokassa EM-sarjan seitsemänneksi ajanut, Hollannin Morivaki sarjassa seitsemänneksi ajanut, Botnia-ringillä hienosti SM-osakilpailussa kolmantena Felix Nässin perässä roikkunut ja myös Red Bull Rookies -karsinnassa käynyt Patrik Pulkkinen. No kiitää Aajo Motorsporttia, Avantia ja Fajaa.